No niin, Juojärvelle saavuttu tänään ja 9 sulkua kuljettu tuossa Heinäveden reitillä ja Varistaipaleen kanavalla ja Taivanlahdessa tänä päivänä yhteisen läpi ja nyt sitten tänne Juojärvelle ja toinen retkisatama tänä päivänä kuitenkin tuon kanavamatkan jälkeen tämmönen Luutsalo niemenkärki ja tää on aika nätti tämmönen kiva niemenkärki tonne etelään päin, vähän itään päin auki. Hyvin ovelassa paikassa tuossa väylän varressa, mutta pientä säätöä tuo satama vielä kuitenkin tuossa vaatii. Pari poijua tuossa on, mihin vene saa kiinni. Mutta jos joku haluaa vähän tämmöiseen hiljaisempaa ja syrjäisempää niemenkärkien nättiin, niin Luutsalo voisi olla ihan kiva paikka.